Sitten tänään tämä on mun eko kanava, niin kuin tämä toinen uusi kanava, Kerkko Koskinen. Mikä ihmeessä tilaan tätä? Elikäs nytten, tiedä mitä voisin tehdä tänään kanavalla. En tiedä, näköjään en tiedä yhtään. En tiedä mitä mä voisin tehdä, mutta... Voisin ehkä, tai no en vois, en mä tiedä, mitä mä teen. Niin, että niinku, mun videot, mitkä nyt mä lataan tänään, on niinku, eiku, kestäkää nää mun huonot videot, kestäkää ne, please kestäkää ne. Ehkä viikon päästä tai viikonlopun jälkeen. Voi tulla niinku hyvät kanavat, hyvät videot. Moi. Vaan sanoin teille nyt tästä asiasta.